Menit sen sinne talloon. No en, ei ollut mitään paikkaa, mitä kautta yrittää mennä rauhassa eteenpäin. Koska en päässyt sille puolelle puskiin. Muuton olisin paljastanut sinne. Ei kannata mennä sinne talloon, olisit se varmaan päässyt tuosta tänne. No sitä emme koskaan tiedä. Enemy UAV overhead. Moving. Disregard last. Less than 10 enemies remain. Gas is moving. Is marked. Go for fire. This is Phoenix 3. Good copy. Strike inbound. Voi vittu tätä! On tää yksi paikka, että on aina kylmäisi! Dion! I'll be watching you! Yksi on kyllä vaikeeta, ei siinä. Miten niin oli vaikeeta? En tiedä. Toki, en tiedä, joskus on se taktinen elementti tuota, kun joukkuekaverit tuota menneet, niin kuin Elmonkin tietähän, niin kuin joukkuekaverit otti tahallaan jäyä, että Elmolla on enemmän tilaa tuota, niin. Joo. Se voi olla juuri tänne. Joo, yksi on vaikeeta kyllä. Ei ihan 3 000 tullut tuota kiinni, mutta joo. Tilaan!